naisiin tarttukaa ja juokaa tuosta voiton maljasta. Sankarit toisenne taistoon saattakaa veri vielä metallia kumartaa. Ankariin olkoon mittelemme tää. Legendat elää uutta elämää. Naiset kaatakaa sitä kaljaa. Ystävyys rikko vaimon paljon. Halut pian kaiku käskyttää. Nämä tuopit täyttäkää. Sankarit, nyt tykit kumajaa. Kun tykkimies kumoaa kaljaa. Sankari, nyt oikea asenne ottakaa. Sankari, toisemme pariin kantakaa. Ja juoma antakaa. Naiset kaatakaa sitä kaljaa. Ystävyys rikko vaimon paljat. Nolut pian käskyttää. Nämä tuopit täyttäkää. Mun mielestä se oli aika hyvin hoidettu tuo homma. No oli aika rautainen meininki. Kyllä nyt täytyy sanoa, että jumalauta me laitettiin niitä päihin. Missä ne on nuo Dandruff ja Niskato? Ei Mikä niitä ne näy oli? missään. Missä ne on? En mä voi saatana. Jätkät feilas taas. Taas ne feilas. Miksi sulla on tommonen ääni? Mä oksennan niin paljon, että mun kurkupää on tuhoutunut. Mulla on siinä muoviputki. Ootko muuten kuullut siitä, kun Isokalle ja Pikkukalle oli Vatikaanissa? Isokalle oksens paavihattu. Sillä on hervoton hattu. Karu kakkas paavi iso hattu. Vaavi siellä vessussa ja tippusta oksilta. Älä tukeudu. Poskea kuultaa. Ei kestä. Ja poskia. Tuleeko oksennus? Tulee.